Siellä kuin koivuinen halko se lenne salko. Se oli kuin siluetti tuomiokirkon. Varmasti sekoaa pää joka puhuu. Holmes John, Holmes John, Holmes John, filmitähti verraton. Tuo aukaisi rouvalta haavisen, älynysi ainakin ottaavin. Minä vintille kiikutin julkaisun, sain puolisolta tuikean mulkaisun. Se oli Holmes Jussi, se on kova ja puikottahan. Se on Holmes John, näyttelijä verraton. No kato eilen kun mieluin liiaksi simaan. Tänään lähdin keskettävän lokomolta himaan. Mietin onko vastannut toi innokas vai nuiva. Semminkin kun vaimoni on ollut mulle kuiva. Pihalla mäkkäsin Holmesin polka. Sillä kävi lempinen taavissa polkan. Se oli Holmes John, Holmes John, Holmes John, valmies tunnetaan. Hulluna raapeli sukset ja porkat. Taivasta koti oli vaimoni sorkat. Peiseni revin uusi kuulepas kosse. Vuotalen autossa siitä tulee mosse. Saatana jupi ota nenästäsi sen. John vain jahtoi taansa henki. Aamulla vaimo oli iloinen kun rasta. Tiedusteluin sen riverelle vain. Ja 2 tyttöä 3. Ikka vain John Holmesta.